Joo, se on tuottaja, kitaristi Best Boy Honkola tässä, moro. Tänään on tarkoitus äänitellä vähän akkareita sekä lauluja. Rasvalettilata kuin. Onko valmis? Joo. Lähtee. Jatkat vaan sitten. Hei, ootas mie vähän. Helpota tot sijun duunia vielä. Niin. Tulee tossa väliosassa se moka, jos tulee. Siinä vähän takkuu. Joo. Ei mit. Vedetään osis vaan, niin se ei oo mikään. Okei, lähtee. Ei. Keskity, hyvä mies. Tuo on vähän vaikea, kun pitkät osallistuu. Pitkät kynnet kitaristin pahin kirros. Ähtä. Onko ready? Yeah. Lähti. Vitu hyvä. Kuunnellaan, mitä se kuulosti. Jopa sen sähkiksen kanssa. Niin kun, siinä on sellainen hieno kontrasti nyt siinä soundeissa. Oo. Oh. Okei, okay, kuunnellaan nyt. Pistänpä se. Vittu, se on tosi hyvä. Oh. Tää on. Mulle se tunnelma vaihtuu hyvin siinä, kun se tulee akkariksi tässä. Kyllä. Tästä kohtaa voi ehkä laittaa sen sähkökitaran. Tai mitä voi laittaa? Tässä kohtaa ehkä olisi parempi, että tulisi se vanha sähkökitara sieltä. Meinaako? Se voisi olla, että se vaihtuisi niin kuin tuon väliosan jälkeen. Uudestaan. Joo, toi on hyvä. Mennään tolle. Mennään sille. Mietin samalla sellaisia pieniä tuotannollisia muutoksia tähän biisiin tässä lennosta myöskin. Jees, jouduttiin ratkaisemaan tämä kaikuongelma tämmöisellä viritelmällä. Kurtin takilla! Se pitää ääntä helvetin hyvin. Joku ihme nousi kanteiso. Vaikka meitä mistä perusta. Tuottaja Honkolan tilannepäivitys. Nyt ollaan äänitetty kaikki voksut. Tosiaan akustiset kitarat. Tää meni yllättävän helposti koko homma. Ja näköjään sitten meikäläinenkin pääsee tässä biisissä vetämään oikein kunnon rahinoita, mutta jätetään se yllätykseksi teille.